Nu får vi höra på nyheter igen. No, nyheter, ska nyheter. Uutisista hyvää huomenta. Venäjän federaatio on vastustanut voimakkaasti NATO-johtoisten joukkojen keskittämistä Podakoskeen. Nyhari Landfine died. Kaikki neuvotteluissa ennen YK:n asettaman vetäytymistavereen umpeutumista ei ole kuitenkaan edistynyt. Suomalainen taisteluosasto Sisu on matkalla kriisialueelle. Pääesikunnan mukaan taisteluosaston pääosat ovat Podakorskilla parin päivän. Korskilla. Tänään Helsingissä noin 500 ihmisen joukko osoitti mieltään suomalaisjoukkojen osallistumista vastaan. Ei kartta. Mielenosoitus sujui poliisin mukaan kuitenkin rauhallisesti. Uutisista hyvää päivän jatkoa. Tästä ikkeen on kartta. En kommentti kartta. Jos tuon vielä. Sir, Sergeant Pennanen reporting for duty. Did you hear that, David? Sergeant Pennanen reporting for duty.